olen toiminut myynnin kouluttajana ja opettajana vuodesta 2008 ja olen vuosikausia surkutellut sitä, että ei ole sopivaa oppikirjaa myynnin opetukseen. Tämän kirjan vahvuus oppikirjana mielestäni on siinä, että se antaa kokonaiskuvan ja kattavan näkökulman myynnistä ja sen kehityssuunnista. Myynnin tutkimuksessa ajankohtainen teema on arvomyynti, jonka keskiössä on myyjän ja asiakkaan dialogiin perustuva yhteinen arvon muodostaminen. Arvomyynti on tässä kirjassamme vahvasti esillä, samoin digitaalisuus, joka näkyy yhä voimakkaammin myös B2B-kentällä. Myynti on ihan toisenlaista kuin esimerkiksi 10 vuotta sitten. Nyt myynti on koko yrityksen asia ja on hyvä tiedostaa, millaisia eri rooleja henkilöstöllä voi myynnissä olla. Tämä kirja on ainutlaatuinen siksi, että siinä yhdistyy myynnin uusin tutkimustieto ja vankka kokemus myyntityöstä ja sen johtamisesta yrityksissä. Toimimme aktiivisesti kansainvälisessä myynnin tutkimuksen verkostoissa ja teemme suomalaista myynnin tutkimusta. Ja olemme nostaneet kirjaan myynnin perusasioiden lisäksi tätä uusinta tietoa ja näkemystä siitä, miten myynti on muuttunut erityisesti viime vuosien aikana. Kirjan läpikantavana ajatuksena toimii käsitys siitä, että myynnillisen osaamisen merkitys lisääntyy jatkuvasti. Myymistä tapahtuu paitsi asiakkaiden kanssa toimittaessa, myös monissa yksityiselämän tilanteissa. Kirjan lähestymistapa on kuitenkin selkeästi yritysten välisessä kaupankäynnissä, jossa myyntityössä menestyminen edellyttää kykyä rakentaa, ylläpitää ja hyödyntää erilaisia verkostoja. Käsittelemme asiakkaan ja myyjän prosesseja nimenomaan arvon luomisen ja synnyttämisen näkökulmasta. Oman osansa saa myös myynnin johtaminen pääpainon ollessa kuitenkin henkilökohtaisessa myyntityössä. Myyntiprosessi ja myyntineuvotteluvaiheet käsitellään perusteellisesti käytännön osaamisen kannalta. Erilaiset esimerkit ja harjoitukset auttavat taitojen oppimisessa ja opettamisessa. Uskomme siihen, että myyntityötä on opeteltava peilaamalla henkilökohtaisia kokemuksia ja läpikäymällä käytännön harjoituksia.